Kiitos Säde aivan ihanista lauluista. Tuossa kun ylistelin Herraa säteen laulujen aikana, niin koen, että hengessä mulle näytettiin, kuinka Jeesus operoi jonkun lonkkaa. Ota vastaan sinä, jolla on kipua lonkassa. Täällä on Jeesus tänään läsnä. Ja haluankin tervehtiä teitä kaikkia tänään kiitollisuudesta käsin. Olen valtavan kiitollinen Jeesukselle, että tänään meitä ei tule kukaan pidättämään tämän tilaisuuden aikana. Uskallan sanoa näin. Olen valtavan kiitollinen Jeesukselle, että meidän pienen Suomen kansan keskellä on Raamattu ollut jo iät ajat omalla kielellä. Ja olen äärettömän kiitollinen Jeesukselle myös ihan henkilökohtaisesti hyvästä, virkistävästä, leppoisesta kesälomasta ja olen äärettömän kiitollinen Jeesukselle, kun tulin takaisin tähän rakkaaseen kotiseurakuntaan, niin olen saanut valtavasti tämän viikon aikana rakkautta teiltä ja sellaista hyväksyntää. Ja haluankin ihan sinulle, joka istut täällä, sanoa, että ota vastaan nyt vastaan minulta sitä samaa. Haluan oikein, että jokainen voisi tänään kokea olonsa täällä, että olen tervetullut. Ja myös sinä, joka myöhemmin sitten kuuntelet tätä puhettani sieltä YouTubesta tallenteena. Mä oon pohtinut yhtä kysymystä ja se pohdinta on kesken, mutta ajattelin, että voidaan yhdessä pohtia. Ja rukoukseni on, että Jumalan Pyhä Henki voisi niin kuin jatkaa sitä pohdintaa sinun elämässä ja minun elämässä tämän puheen jälkeen. Ja olen pohtinut sellaista asiaa, että mistä löytää viisauden Raamatun mukaan. Ja mun on tarkoitus puhua jostain sellaisesta, josta me kaikki voidaan tulla osallisiksi. Älykkyyttä voi ainakin mitata, mutta miten viisautta mitataan? Kiinnostavaa on tietää, mitä Raamattu meille opettaa ja mitä mieltä Jumala on. Mistä Raamatun mukaan voi löytää viisauden? Kun mä luin Jobin kirjaa, niin siitä tämä kaikki mun mietiskelyni lähti. Ja oli mielenkiintoista huomata, miten Jobilla ja hänen ystävillään oli eriävät käsitykset siitä, miten ihminen voi tulla viisaaksi. Jobin ystävä Elifas oli sitä mieltä, että viisautta opitaan elämää tarkkailemalla ja kokemalla. Elifas perusti neuvonsa Jobille hyvin itsevarmastikin omaan kokemukseensa. Luetaan Jobin kirjasta luvusta 4, jakeet 7 ja 8. Muistelehan, kuka viaton on joskus hukkunut ja missä oikeamieliset ovat joutuneet tuhoon. Sen mukaan kuin minä olen nähnyt, ne jotka vääryyttä kyntävät ja turmiota kylvävät, ne siitä myös niittävät. Ja luetaan vielä 5. luvusta jae 3 ja jae 27. Minä näin mielettömän juurtuvan, mutta äkkiä jouduin kiroamaan hänen asuinsijansa. Huomaa, me olemme tutkineet tämän ja näin se on. Kuuntele meitä ja pidä tämä mielessä. Elifaksen asenne Jumalaa kohtaan oli se, että hän on omakohtaisesti tarkkaillut, miten Jumala toimii, joten hän on perillä Jumalasta. No, sitten Jobin toisen ystävän Bildadin mielestä viisaus peritään menneiltä ajoilta. Ja luotettava tieto perustuu traditioon eli perinteeseen. Ja Bildad perusti neuvonsa sananlaskuihin ja sanontoihin, joita hän toistuvasti lainasi, kun luemme Jobin kirjaa. Mutta luen tästä paria, että hänen pohdinnastaan. Eli luvusta 8, Jobin kirja, jakeet 8 ja 9. Kysyppä aikaisemmalta sukupolvelta tarkkaan, mitä heidän isänsä ovat tutkineet. Mehän olemme eilisen lapsia, emmekä tiedä mitään. Päivämme ovat vain varjomaan päällä. Bildadin asenne Jumalaa kohtaan on, että ennen meitä olleet ovat perillä Jumalasta ja meidän osamme on käyttää heidän tietoaan. No sitten Jobin kolmas ystävä Soofar ajatteli, että viisaus kuuluu viisaille
Ja Sofar perusti neuvonsa omaan viisauteensa, jolla ei ollut mitään muuta lähdettä kuin hänen niin kuin hän itse. Job 11 ja 6 on tästä Sofarin asenteesta. Jumala ilmaisisi sinulle viisauden salaisuudet, sen, että hänellä on monin verroin ymmärrystä. Silloin huomaisit, että Jumala on painanut unhoon montakin pahaa tekoasi. Sofarin asenne Jumalaa kohtaan oli se, että viisaat tietävät, millainen Jumala on, mutta heitä ei ole monta. No mistä sitten Jobin mielestä voi löytää viisauden? Job ajatteli, että Jumala on kaiken viisauden lähde ja että ensimmäinen askel kohti viisautta on pelätä ja kunnioittaa, eli totella Jumalaa ja Jumalan sanaa. Luen katkelman vielä Jobin ajatuksista sieltä Jobin kirjan luvusta 28, jakeet 20-28. Mistä sitten tulee viisaus ja missä on ymmärryksen asuinpaikka? Se on kätketty kaikkien elävien silmiltä, se on salattu taivaan linnuiltakin. Manala ja kuolema sanovat, korvamme ovat kuulleet siitä kerrottavan. Jumala tietää tien sen luokse. Hän tuntee sen asuinpaikan. Hänen katseensa tavoittaa maan ääret. Hän näkee kaiken, mitä on taivaan alla. Kun hän antoi tuulelle voiman ja määräsi mitalla vedet. Kun hän sääti lain sateelle ja ukkospilvelle tien, silloin hän sen näki ja ilmoitti, toi sen esille ja myös tutki sen. Ihmiselle hän sanoi, katso, Herran pelko on viisautta, pahan karttaminen ymmärrystä. Job ajatteli, että Jumala ilmoittaa viisautensa niille, jotka nöyrin mielin turvaavat häneen. Ja mä koenkin sanoa sinulle, joka vähättelet itseäsi ja omia kykyjäsi. Jumala haluaa tänään rakkaudessaan rohkaista sinua. Hän näkee sinut viisaana ja nöyränä. Hän näkee sinun palavan halusi tehdä hänen tahtonsa mukaan. Nosta pääsi, olet arvokas. Sananlaskujen ensimmäisessä luvussa jakeessa 7 sanotaan, Herran pelko on tiedon alku, typerät pitävät halpana viisauden ja kurin. Ja sana elämään kommentaari Raamattu selittää tätä sananlaskujen ensimmäisen luvun jaetta 7 tällä tavalla. Kohtaamistamme ihmisistä hankalimpia on kaikki tietävä henkilö, joka vastustaa kaikkea uutta, loukkaantuu moitteista ja kieltäytyy oppimasta. Salomo sanoi tällaista ihmistä typeräksi. Kaikki tietävyyden sijaan on parempi ottaa avoimesti neuvoja vastaan, etenkin luotetulta ihmiseltä. Vain Jumala tietää kaiken. Varmasti meillä kaikilla on paljon oppimista näillä alueilla, ja Jumala meitä armollisesti ohjaa eteenpäin. Raamatusta voidaan lukea Salomosta, joka anoi Jumalalta ymmärrystä. Mä mietin tätä asiaa pohtiessani, että kuinka usein mä pyydän Jumalalta, että anna mulle viisautta. Ja hyvä joskus miettiä näitä. Ensimmäisen kuningasten kirjan 3. luvussa ja jakeessa 9-10 on tästä Salomon tilanteesta, kun hän rukoilee Herraa. Anna palvelijallesi kuuliainen sydän, jotta voisin jakaa oikeutta kansallesi ja erottaa hyvän pahasta. Sillä kuka voi muuten jakaa oikeutta tälle suurelle kansallesi? Herraa miellytti se, mitä Salomo sanoi. Ja tässä samassa luvussa kerrotaan tilanteesta, jossa Jumala antoi kuningas Salomolle viisautta. Eli tässä saman ensimmäisen kuningasten kirjan 3. luvun jakeessa 28 sanotaan seuraavasti.
Koko Israel kuuli tuomiosta, jonka kuningas oli langettanut, ja kaikki pelkäsivät ja kunnioittivat kuningasta, sillä he näkivät, että hänen sisimmässään oli Jumalan antama viisaus jakaa oikeutta. Raamatusta nousee esille myös sellainen näkökulma, että me tarvitsemme joskus aina neuvonantajia, me ihan jokainen. Sananlaskut 24, jae 3-6. Viisaudella talo rakennetaan ja ymmärryksellä vahvistetaan. Ymmärryksen avulla kammiot täyttyvät kaikesta kallisarvoisesta ja ihanasta. Tähän tekisi niin mieli lisätä, kun äsken oli tuo info, että jotenkin tuli sellainen tunne, että kyllä Jumala on antanut viisautta meidän johtoveljille, jotka nyt rakentavat tätä meidänkin ulkorakennusta. Mutta jatkan vielä tästä Raamatusta. Viisas mies on väkevä, tietorikas on täynnä voimaa, neuvokkuudella sinun on käytävä sotaa, neuvonantajien runsaus tuo menestykseen. Viisas ajattelija on sanonut sellaisen lauseen, jota mä oon paljon miettinyt. Ja se on tällainen. Hyödyllisin tapa viettää elämä on käyttää se johonkin sellaiseen, joka kestää elämää kauemmin. Toistan. Hyödyllisin tapa viettää elämä on käyttää se johonkin sellaiseen, joka kestää elämää kauemmin. Itse olen viimeisten kuukausien aikana lomaa lukuun ottamatta ollut tosi usein sellaisessa tilanteessa, jossa olen kokenut avuttomuutta ja pyytänyt Jumalalta viisautta. Ja on kuulkaa kummallista, että Jumala tykkää tuosta rukouksesta. Hän auttaa meitä. Olen monta kertaa huomannut, miten on ihan konkreettisesti mun mieleen on tullut joku ajatus. Ja mä oon ymmärtänyt, että se ei tule yhtään mistään minusta, ei minun kokemuksesta, eikä mistään muusta kuin Jumalasta. Turvaudutaan siellä arjessa, siellä työpaikalla, siellä vaikeiden sukulaisten keskellä tai ihanien sukulaisten keskellä, jotka on vielä kenties Jeesuksen omia. Ihan siellä muistetaan pyytää, Jumala, ole tänään minun viisauteni. Jotenkin koi jollekin sanoa, että Jumala haluaa erityisesti tänään koskettaa sinua, joka olet aivan kuin lukossa. Jeesuksen veren voima tulee koskettamaan sinua. Lukotkaan ei ole este Jeesukselle. Tulet näkemään sen jo tänä vuonna. Jakobin kirjeen luvussa 1 ja keessä 5 sanotaan. Jos joltakin teistä puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta, joka antaa kaikille auliisti ja moittimatta, niin se hänelle annetaan. Tässä on meille lupaus. Raamatussa yli 2000 lupausta. Ja jos minä lupaan teille jotakin, niin minä voin unohtaa. Mutta kun Jumala lupaa jotakin, niin hän on sanansa mittainen. Jos joltain puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta. Ja mitä sitten tapahtuu? Hän antaa pastorille, ei. Hän antaa kaikille auliisti ja moittimatta. Niin se hänelle annetaan. Kai pastorikin voi saada, mutta tässä ei lukenut niin. Sana elämään kommentaari Raamattu sanoo tästä jakeesta seuraavaa. Huomaatte varmaan, mä luen joka päivä sana elämään kommentaariraamattua ja siellä niin hienoja kohtia, että mä haluan teillekin niitä nyt sitten jakaa. Mutta tästä sanoo siellä näin. Jumalan antama viisaus on käytännöllistä. Elämän vaikeimpina aikoina se auttaa menemään läpi kärsimyksistä ja koetuksista. Älykäs ihminen osaa ajatella syvällisesti ja perusteellisesti. Viisas puolestaan osaa myös toimia oikein näiden ajatusten pohjalta. Hän tekee sellaisia päätöksiä ja tekoja, jotka tuottavat hyvän ja taidollisen lopputuloksen. Viisautta
pidetään usein hyveenä. Viisaus kumpuaa siitä mielestäni, että me annetaan itsemme tulla Jumalan opetuksen johdattamiksi. Inhimillinen viisaus, totta kai se on hyödyllistä, ei se ole missään tapauksessa huono asia, mutta se ei vie iankaikkiseen elämään, toisin kuin taivaallinen viisaus. Ja Jumalan antama viisaus alkaa aina hänen kunnioittamisestaan. Ja se johtaa hänen ohjeidensa mukaisiin valintoihin ja siihen, että osaa erottaa oikean väärästä. Me tarvitaan joka päivä, meillä jokaisella on näitä tilanteita, ainakin ajatuksen tasolla. Tätä viisautta Job kuvaili kirjassaan 3. luvussa, mitä luinkin jo. Raamatun mukaan Kristus on Jumalan voima ja viisaus. Ja viisauden pyytäminen Jumalalta tarkoittaa pohjimmiltaan sitä, että haluaa olla Jeesuksen kaltainen. Se on huom halu, kukaan meistä ei täydellisesti sitä koskaan täällä maan päällä voi olla. Mä haluan vielä sitten vähän kuvailla, mitä se viisaus oikeastaan on. Luetaan täältä 1. korinttolaiskirjeestä, luvusta 1 ja 24, ja sitten sen 2. luvun 7. jaetta. Eli 1. korinttolaiskirje, luku 1 ja 24 loppuosa, ja sitten jakeesta luvusta 2, 7. jaetta. Kristus on Jumalan voima ja viisaus. Niinpä kun tulin luoksenne, veljet, en tullut julistamaan teille Jumalan salaisuutta suuremmoisin puhein ja, tai viisauden keinoin. Olin näet päättänyt olla teidän luonanne tuntematta mitään muuta kuin Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Olin luonanne heikkouden vallassa, hyvin pelokkaana ja vapisevana. Puheeni ja julistukseni ei ollut inhimillisen viisauden suostuttelevia sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista, jotta teidän uskonne ei perustuisi ihmisviisauteen, vaan Jumalan voimaan. Mä koen, että joku teistä ajattelee, että sinä et osaa, sulle ei ole viisautta ohjata lastasi, joka ei tänään ole uskon tiellä, oikealle tielle. Muista, Jeesus on sinun voimasi. Ei sillä ole mitään merkitystä, mitä sinä osaat, vaan sillä, mitä Jeesus on. Jumala haluaa vapauttaa sinut tänään. Paavali viittasi tästä Raamatun kohdassa, jonka luin, ensimmäiseen vierailuunsa Korintissa toisen lähetysmatkansa aikana vuonna 51, jolloin hän perusti kaupunkiin seurakunnan. Koska Paavali oli erittäin oppinut, niin hän olisi voinut tehdä kuulijoihin suuren vaikutuksen älykkäillä järkeilyillä. Mutta mitä hän teki? Sen sijaan hän julisti pyhän hengen ohjaamana yksinkertaista sanomaa Jeesuksesta, Kristuksesta. Ja kun me levitämme evankeliumia, meidän tulisi Paavalin tavoin kertoa yksinkertaisesti perusasiat. Ja pyhä henki sitten antaa sanoillemme voiman ja käyttää niitä Jeesuksen kunniaksi. Mehän tiedämme, että tapoja on niin monia kuin meitä on täällä, tai sinä, joka kuuntelet tätä myöhemmin, on niin monia tapoja. Joku osoittaa sitä pelastussanomaa leipomalla kakun naapurille ja siunaamalla sen kakun ja rukoilemalla, että naapuri tulee uskoon ja synnintuntoon, kun se maistaa sitä kakun palaa. Tapoja on niin monia, jokainen osaa ja rohkenee. Paavalin itseluottamus ei perustunut siis älykkyyteen tai puhelahjoihin, vaan siihen, että hän uskoi pyhän hengen voiman ilmenevän hänen sanojensa kautta. Sinäkin voit Jeesuksen nimessä siunata sen kakun, minkä sinä leivot naapurille. Jeesus jatkaa sitä työtä, mihin me emme voi. Paavali ei kieltänyt missään tapauksessa asioihin perehtymisen tärkeyttä. Olihan hän itsekin opiskellut kirjoituksia perusteellisesti. Ja tehokkaaseen
evankeliumiseen julistukseen, millä sanalla me nyt sitä käytämmekään, siihen, että Jeesus tulee tunnetuksi siellä sinun naapurustossasi, kuuluu sekä huolellinen valmistautuminen että luottaminen Pyhän Hengen johdatukseen. Jumalan salattu viisaus tarkoittaa pelastuksen tarjoamista kaikille ihmisille. Aluksi ihmiskuntahan ei tiennyt siitä mitään, mutta se tuli ilmiselväksi, kun Jeesus Kristus nousi ylös kuolleista. Ylösnousemus osoitti, että Jeesuksen veren valta ja voima on kaikkia syntiä ja kuolemaa suurempi, ja että hän antaa saman voiman myös meille. Oletko ajatellut, että sinussa on sama voima, millä Jeesus nousi ylös kuolleista? Mua aina siunaa tämä ajatus. Ja mä meinaan sen unohtaa, mutta mä muistutan sillä aina itseeni heikkoina hetkinä. Tähän sopii mielestäni seuraavan ylistyslaulun sanat, jotka joskus on kuullut jossain, en muista missä, mutta mä kirjoitin paperin kulmaan, tämä on lyhyt pätkä. Tule, Pyhä Henki, valtaa mut, tule tähän sydämeen. Pieneen yksinäiseen. Tule, Pyhä Henki, valtaa mut. Tule, auta siinä, mitä päivittäin mä teen. Sitten mä oon vielä pohtinut, että mistä se Jumalalta tuleva viisauden sitten oikein tunnistaa? Mitkä on sen tuntomerkit? Mä oon hyvin konkreettinen ihminen ja mä oon aina niin kuin jotenkin konkreettisesti mietin näitä juttuja, mitä se sitten on. Jaakobin kirjeen 3. luku, jae 17. Tässä on selkeästi sanottu. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on ensiksikin puhdasta, sitten rauhaisaa, lempeää, taipuisaa. Se on täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Se on tasapuolinen ja teeskentelemätön. Tässä on se, mitä on Jumalan viisaus. Todellinen viisaus näkyy ihmisen toiminnassa. Samoin kuin me voidaan tunnistaa puu hedelmistä, viisauden voi tunnistaa sanoista ja teoista. Jumalan sananvastainen käytös johtaa aina epäjärjestykseen, mutta viisaus vie aina rauhaan ja hyvyyteen. Sanoilla voi kärjistää riitoja tai pahentaa epäsopua, mutta sitten taas harkitseva ja ystävällinen puhe ja viisaat rakastavat sanat, ne on rauhan siemeniä. Jumala rakastaa rauhan tekijöitä. Jeesus antoi matkaohjeet apostoleille. Minkälaiset ohjeet Jeesus antoi? Matteuksen evankeliumi 10. luku jae 16. Minä lähetän teidät niin kuin lampaat susien keskelle. Olkaa siis viisaita kuin käärmeet ja viattomia kuin kyyhkyset. Ei tässä nyt kauhean helppoa luvattu. Jos joku ihmettelee, miten mä nyt näin vaikeassa liemessä olen, niin oot sitten ainakin ihan Raamatun linjoilla. Mutta nämä sanat Jeesus lausui tilanteessa, jossa hän oli lähettämässä opetuslapsia niin sanotulle kokeiluluontoiselle evankeliumismatkalle Israelin kansan keskuuteen, jos käytän nyt tällaista sanaa. Ensinnäkin Jeesus sanoi, että hän lähettää oppilaansa. Kysymyksessä ei ole oppilaista nouseva halu tai päätös tehdä jotain hienoa ja suurta, vaan Jeesus lähettää. Siksi Matteus kutsuukin opetuslapsia apostoleiksi, eli lähettiläiksi. Me kaikki olemme lähettiläitä. Tässä yhteydessä Jeesus puhuu myös siitä, että ihmisen tulee olla yhtä aikaa sekä viisas kuin käärme, että viaton kuin kyyhkynen. Jeesus käyttää tästä käärmeestä samaa attribuuttia, jota Septuaginta, eli kreikankielinen vanha testamentti, käyttää käärmeestä. Siellä heti Raamatun alussa syntii lankemuskertomuksessa. En nyt lue sitä, mutta se on se ensimmäinen Mooseksen kirjan 3. luvun alussa. Jeesus siis sanoo, että jotakin
tästä käärmeen paratiisissa osoittamasta älykkyydestä tai oveluudesta pitäisi näkyä myös opetuslasten toiminnassa, kun he kertovat Jeesuksesta toisille ihmisille. Tulee niin tässä mieleen, kun olen käynyt joskus vuonna 1992, mä oon jo niin vanha, että mä muistelen vanhoja, niin Raamattuopiston peruskurssia. Muistan, kun mun kurssilla oli sit semmoinen joku meillä, että me mentiin jotain ovelle, jotain hyvä sanoma kampanjaa. Ja mä en muista miksi, ei semmoista varmaan enää siihen kuulu, mutta niin sit mun kurssilla oli yksi sellainen opiskelija, joka oli kauppias suvusta. Hän oli ikänsä asunut kaupassa, hänen perheellä oli kauppa ja hän oli itsekin, niin sitten oli kamala huono sadepäivä ja hän oli lähdössä niitä lehtiä, oliko se vielä niitä myytiin, joo, niitä lehtiä myytiin. Niin joku ihmetti, että miksi sä nyt mene, kun on niin sateinen ilma. No kun sateella tämmöinen nuori poika tulee, niin ei ne ilkeä olla ostamatta. Hänellä oli varmaan se jumalallinen viisaus ja älykkyys tässä toiminnassa. Mikä on siis Jeesuksen viesti? Eiköhän tämä sanoma ole selvä. Jeesus ei tahdo, että hänen omansa olisi jonkinlaisia tahdottomia nukeita. Muut voi heitellä sinne ja tänne. Hän tahtoo, että heillä on selvä päämäärä toiminnalleen, johon he pyrkivät yhtä antaumuksellisesti kuin käärme paratiisissa. Nämä sanat poistavat meiltä kristityiltä mahdollisuuden turvautua nöyristelyyn, eli sellaiseen asenteeseen, että kristitty ei nouse milloinkaan mitään eikä ketään vastaan, vaan suostuu kristillisyyden nimissä alistumaan kaikenlaiseen vääryyteen ja suostuu siitä syystä myös luopumasta tärkeimmästä tehtävästä, eli evankeliumin välittämisestä tämän maailman keskelle. Pelkkä käärmeen oveluus tuo kuitenkin tuskaa ja murhetta. Toisaalta pelkkä kyyhkysen viattomuus ei vie lähettäjän asiaa eteenpäin. Kyyhkynenhän on Raamatussa Pyhän Hengen vertauskuva. Meidän on tärkeää olla kumpaakin, sillä Herra tahtoo, että meidän tavoitteena ei ole vain oleminen ja vaaran välttely, vaan tehtävän suorittaminen. Ja muista, Jumala ei koskaan halua, että me plagioimme jonkun toisen tapaa suorittaa sitä. Sillä on aivan oma persoona ja Jumala haluaa, että sä käytät sitä persoonaa tässä hommassa. Ja jos sulta puuttuu näky niistä ihmistä, jotka ei vielä Jeesusta tunne, niin rukoile sitä. Mä uskallan luvata, että sä saat sen. Mä olin vähän yli 30, kun mulla ei ollut minkäännäköistä sellaista hätää ja mä pyysin sitä. Mutta se ei ole ikinä lähtenyt pois, se annettiin. Ja hyvin vajavaista on se lähettiläänä oleminen, mutta sitä ei tarvitse ressata. Jumala meitä heikkoja aina auttaa ja armahtaa ja saadaan niin kuin levosta käsin olla siinä, missä kukin olemme tänä päivänä. Yhteenvetona vielä puheesta. Yksi, mistä Raamatun mukaan löytää viisauden? Herran pelko eli Jumalan totteleminen on kaiken viisauden alku. Ja viisautta voi rukoilla Jumalalta, kuten Salomo teki, ja on nöyryyttä pyytää neuvoa myös toisilta luotetulta henkilöiltä. Kaksi, mitä viisaus on? Kristus Jeesus on Jumalan voima ja viisaus. Mitä enemmän Jeesus saa vallata alaa elämässämme, sitä viisaampia meistä tulee. Ja ne kolme asiaa sopii melkein joka saarnaan. Jos nämä kolme asiaa on tasapainossa sun elämässä, jos sä oot kiireinen ja väsynyt tai ahdistunut ja uupunut, niin se on aivan erilainen tasapaino kuin semmoisella, joka on elämänsä hyvinvoinnin huipulla. Raamatun luku, rukous ja seurakuntayhteys. Ne pitää olla jonkinnäköisessä tasapainossa, liittyen sun elämän tilanteeseen. Niin sieltä löytyy se lähde, Jeesus. Kolme, minkälaista on Jumalalta tuleva viisaus? Mistä sen tunnistaa? Kuten Jaakobin kirjeen 3.17 luimme, puhtaudesta, rauhasta, lempeydestä, taipuisuudesta, laupeudesta ja hyvistä hedelmistä. Ihania asioita. Sitten on tämä toinen näkökulma, että meidän tulee olla, kuten Matteus 10.16 sanoi, viisat kuin käärmeet ja viattomia kuin kyykyset. Jumala haluaa, että me ollaan päämäärätietoisia evankeliumin eteenpäin viemisen suhteen ja toisaalta rehellisiä, viattomia ja aitoja. Aatelkaa, mäkin on tämmöinen villitapaus ja mä asuin kerrostalossa ja mä huusin sen pääpunaisena, kun lapset oli pieniä ja hermoilin niille.
Ja naapuri rouva alakerrassa teki samaa ja oli iloinen, että uskovainenkin äiti voi huutaa. Ole oma itsesi. Mä oon kehittynyt pikkusen, mutta vasta ollaan A-plussassa. Mutta viaton ja aito ja rehellinen on parempi kuin yrittää teeskennellä jotain, mitä ei olekaan. Lopuksi, jotain tällaista viisautta mä haluaisin mun omaan elämään ja sinun elämään olla tänään jättämässä. Mitä tapahtui nuorelle uskovaiselle naiselle yliopiston käytävällä? Hän keskusteli niitä näitä sellaisen opiskelutoverin kanssa, joka ei näitä hengellisiä asioissa ollut, tai ei ollut sisällä näissä hengellisissä asioissa. Ja tämä toinen nainen sanoi tälle uskovaiselle opiskelijalle, kun sinua katson, minun on pakko ajatella Jeesusta. Aamen. Hiljennytään loppurukoukseen. Ihana Jeesus. Ihana Jeesus, kaiken viisauden lähde. Oikein vala meihin sitä viisautta, jota sä tupruat, Herra, kun sulle ei koskaan mene sormi suuhun. Ei koskaan tule tilannetta, että sinä et tietäisi. Herra, anna meille enemmän näkökykyä pyytää sinulta viisautta. Herra, kiitos siitä, että me saadaan olla heikkoja ja vajavaisia. Ja siitä huolimatta sinä haluat meille jakaa sitä viisautta, vaikka me unohdettiin kysyäkin sitä, niin Herra, aina voidaan uudestaan muistuttaa itseämme tästä lupauksesta, että joka anoo, niin hänelle annetaan. Kiitos Herra siitä, että me saadaan tänään tässä olla oikein semmoisella lähteellä. Pyhä Henki, mä oikein pyydän, että ihminen, joka tänään kokee, että minä olen niin heikko, että en minä jaksa yhtään ihmistä kohdata edes, saati, että minä kertoisin sinusta. Anna tämän ihmisen olemuksen, vaikka se olisi kuinka heiveröinen, olla vaikuttamassa, että joku tulee uskoon ihan näinä aikoina. Herra, kiitos, sä käytät heikoimmasta vahvimpaan, nuorimmasta vanhimpaan, lapsia, nuoria, keski-ikäisiä, jo iäkkäitä. Herra, me pyydämme sitä, että tämä seurakunta saa olla seurakunta, joka on voittava seurakunta. Ja iloitsen myös meidän uudesta jäsenestä ja iloitsen siitä, että me saadaan yhdessä palvella, Herra, sinua. Ja me rukoillaan sellaista yliluonnollista sun ilmestymistä, että ihmeet ja merkitkin näkyisivät siellä, missä Jeesus Kristus sinä olet. Ja tänäänkin tässä hetkessä mä pyydän, ota sinä meiltä semmoisia asioita mielen alueelta, mitkä sitoo meitä Jeesuksen veressä. Rukoile vapautta, Kristus, sinussa niin omaan elämään kuin niiden meidän rakkaiden elämään, jotka meidän ympärillä elää. Ihana Jeesus, kiitos, mitä sinä tulet tekemään veresi kautta. Halleluja, Shedidaka, Jeesuksen veressä. Aamen.